Mutta että jos ajatellaan, että minkä takia me ei saatu Talvivaaraa kiinni, niin minkä takia se edelleen porskuttaa, vaikka se on perustettu laittomasti, se on toiminut koko ajan laittomasti, vaikka se ei ole tuottanut mitään muuta kuin miljarditappion ja tuhonnut vesistöjä kahdella puolella vedenjakajia. Ja tässä dokkarissa on jo pientä pohjaa siihen, että ymmärretään, että kuinka hemmetin isot voimat on päättänyt ottaa koko Fennoskandinaavian malminorat. Käyttöönsä. Ja silloin ei paina meidän vesistöt eikä ihmisten elinympäristöt mitään. Että sanoisin, että on käynnistetty tämmöinen kertakäyttösuunnitelma. Mutta jatketaan tämän dokkarin jälkeen. And as this video shows, the floodgates are open and mining companies are being invited to Europe's far north to exploit its riches. Right across Lapland, a way of life is being pushed to the brink. Europe's far north is still a spectacular environment, largely thanks to the people who have lived there for centuries, the Sami. Whether it can withstand the strategy its politicians seek to impose remains to be seen. Lappilaiset uraanivoimaa vastaan, joka on vaihtanut hiljattain nimensä Lapin kaivosfoorumin yhdistykseksi, niin se on ei uraanikaivoksia Lappiin adressi. Tähän voi laittaa allekirjoituksia, jos haluatte. Joo, mä tosiaan silloin muutama vuosi sitten lähdettiin perustan tätä Stop Talvivaara-liikettä ihan tuollaisella adressilla se lähti liikkeelle ja siitä on pehkeytynyt aika iso liike. Mulle tuossa matkan varrella on valaistunut tämmöinen asia, että nyt meillä on menossa semmoinen iso suunnitelma, jota toteutetaan koko ajan, mutta sitä ei ole koskaan päätetty. Eli meistä on tarkoitus tehdä oikeasti tämmöinen Euroopan unionin kaivosreservaatti, niin kuin Pekka Perä tuossa melkeinpä tunnusti, että Euroopan unioni tarvitsee uraania ja Fennoskandinavia sattuu nyt olemaan ainoa alue Euroopassa, jossa sitä on, ja nikkeliä ja muuta. Ja tässä pari vuoden aikana niin on pistänyt silmään semmoinen asia, että tämä kaivosasia on poliitikoille ja puolueille, se on kuin kuuma peruna, ne ei koske siihen pitkällä tikulla. Oletteko nähnyt, että joku puolue ottaisi erityisesti Talvivaaraan kantaa? Tietysti tulee ensiksi mieleen, että jos firma on miljardifirma, niin normaali lainsäädäntö ei sitä enää koske, mikä on tietysti törkeä ajatus sekin, mutta minä luulen, että tässä on suurempi ongelma on taustalla se, että jossakin on päätetty, että Suomen malmivarat otetaan nyt kertakäyttöön seuraavan 30 vuoden aikana, niin louhitaan kaikki mahdollinen ja meillä on varattu jo 14% maa-alasta. Ja jos me ajattelemme noin ympäristönsuojelijoita, niin me olen kohta 20 vuotta metsätalouden parissa askarreillut ja syventynyt siihen, miten Suomi aloitti tämän avohakkuun ja tehometsätalouden, nyt kun ajettiin eilen taas Rovaniemelle. Niin kattelin siinä matkan varrella, että mitä on jäljellä Lapin metistä. Ja kun mä tiedän, minkälaisia ne metät oli aikanaan, niin niitä olisi voitu kestävällä tavalla käyttää ikuisesti. Sieltä olisi saatu rakennuspuuta, puusepän puuta, hirsirakenteen puuta, ja se olisi silti kelvannut erämaamatkailuun kaikkeen tuohon. Nyt päätettiin silloin 50-luvulla, että Suomi valitsee tämän sellu- ja paperiteollisuuslinjan. Päätettiin, että luovutaan tästä poimintahakkuista ja siirrytään avohakkuisiin, mutta koskaan sitä päätöstä ei käsitelty missään. Ja tämä näköala mulla oli mielessä, kun mä sitten tuossa pitkän harkinnan jälkeen päätin lähteä SKP:n ehdokkaaksi eduskuntavaaleihin tai näihin eurovaaleihin, koska ajattelin, että voisiko näissä tämmöisissä eurovaaleissa lähteä lämmittämään sitä ajatusta, että meillä on tämmöinen suuntavalinta, jota tehdään käytännössä, mutta meillä ei anneta siihen mahdollista keskustella, että voisiko tämä pieni SKP:n kautta olla niin kuin
katalysaattorina poliittiseen järjestelmään tuomaan tätä asiaa politiikan kentälle. No, täytyy sanoa, että näiden eurovaalien osalta niin ei ole järin suurta menestystä tapahtunut. Ei sitä niin vaan niitä teemoja tuohon kentälle tuoda, jos ei yksikään media eikä valtapuolet ei halua keskustella. Minkälaista keskustelua oikeastaan en ole havainnut käytävän oikein mistään. Kaikki työntää omaa propagandaa, mutta yhteenkään vaalipaneeliin en ole päässyt, jossa olisi voitu esimerkiksi noiden valtapuolueiden edustajien kanssa puhua, että mitä mieltä te olette? Tehdäänkö me tästä tämmöinen kaivosreservaatti vai keksitäänkö jotakin muuta? Niin sanon, että seuraavat eduskuntavaalit pitää olla sellaiset vaalit, jossa me nostetaan tämä asia, joka on meille kohtalon kysymys. Se on vielä isompi kysymys kuin tämä mettien hävittäminen, koska metät tulee takaisin hitaasti, mutta varmasti. Mutta nämä ryöstetyt mineraalit, raiskatut vesistöt, niin niiden, ne ei tulekaan takaisin. Se on pahinta ympäristön tuho. Ja tähän liittyy nyt vielä semmoinen näköala, niin kuin Talvivaara on siitä huippuesimerkki. Se on maailman heikoin nikkelimalmio, jota on koskaan yritetty ottaa käyttöön. Se on 10 kertaa heikompaa kuin aiemmat nikkelimalmiot. Ja se on tuottanut myös 10 kertaa suuremmat päästöt. Talvivaara yksistään tuottaa 60% Suomen kaikista louhinnasta, kaivosjätteistä. Eli se on niinku kaikki muut kaivokset, vaikka ne puskee mitä tahansa, niin ne jää toiseksi yhden Talvivaaran takia. Nyt ollaan avaamassa hyvin pitkällä valmista, että Suohankoon tulisi vielä isompi avolouhos. Kun tämmöisiä ruvetaan aukomaan tähän meidän koti-Suomen maahan, niin siinä menee monet kotiseutualueet ja vesistöt pilalle. Ja kun nähtiin, että ollaan valmis siirtymään Kiiruna, mennään saamelaisten herkille alueelle. Ja jotenkin minusta se on aika hämmästytty, että esimerkiksi Oulusta on varattu Oulun kaupungissa. Kaupunki on yhden kaivosvarauksen alla, osa siitä. Hermanta on varattu melkein kokonaan jollekin kaivosyhtiölle. Et mistä on kysymys? Tuleeko ne niinku meitä ärsyttääkseen varaamaan meidän kaupungin? Minun kotikunta Vieremä, sieltä on varattu Vieremä kirkonkylä, kylä poikki kulkee sen varauksen rajalta. Mihin ne tähtäät? Mä luulisin, että ne hienotuntoisuutta jättäisi edes kylät ja kaupungit pois ja pysyisivät periferiassa, mutta edes sellaista häpyä ei tunnu olevan. Malmit on loppumassa, yhä heikompiin malmivaroihin käydään käsiksi. Öljy on loppumassa, yhä heikompia öljy- ja kaasuesiintymiä otetaan yhä kalliimmilla kustannuksilla. Ja koska öljy ja kaasu on loppumassa, niin myös yhä heikommat uraanivarat kiinnostaa, koska energiavarasta tämä maailma pyörii. Ja eniten mä pelkään tätä uraanikysymystä, että se saattaa olla se salaisuus, minkä takia tätä ei millään tunnuta saavan nurin tätä kaivosta. Paljonko siitä tulee sitä uraania? Jos mennään pikkusen taaksepäin, silloin kun ne perusti sitä kaivosta, niin uraanista ei kerrottu sanaakaan. Joo. Ja kului 2 vuotta, niin se paljastui, että sieltähän tulee uraania. Ja ne ilmoitti ilouutista. Nyt me pystytään tuottamaan myös uraania tässä kaivoksissa. Ja pörssikurssi nousi pilviin vähäksi aikaa. Ja ne ilmoitti silloin semmoisia lukuja, että 350 000 kiloa vuodessa viiva 500 000 kiloa pitäisi tulla sitä uraania. Ja sitä on tullut alusta pitäen. Vaikka se uraanilaitos on siellä olemassa niin, ja uraanin talteenottolupa haetaan, niin se bioliuotusprosessi on irrottanut sitä uraania, se on rikastanut sitä uraania yhtä lailla kuin nikkeliä ja sinkkiä. Mutta se on tähän mennessä loppusijoitettu tai otettu talteen kipsissä kaltan pohjaan. Näin meille on kerrottu ja näin se prosessin mukaan pitää mennä ja siellä sitä todennäköisesti on. Mutta se kipsisakka-alassa on vuosi ja ennen sitä vuotta sinne oli pumpattu hirvittävä määrä hapantoliuosta, jolloin se kipsissä oleva uraani muuttui osittain liukoseksi. Ja kun se vuoto tapahtui, niin sitä uraania liukosessa muodossa valuu etupäässä meille Vuoksen vesistöön. Mutta 1,5 vuotta sitten, heti sen kipsisakka alkaa vuoden jälkeen, mä kysyin Pekka Perältä, että missä se, kuinka paljon sitä uraania nyt sinne kerkesi tulla ja missä se nyt on? Me on kysytty sitä nyt yli vuoden ajan, että kertokaa,
paljonko sitä uraania nyt on kipsisakassa, paljonko sitä on siinä nesteessä, mikä on kipsisakka-altaan päällä, paljonko sitä on siellä niissä varoaltaissa, minne sitä nestettä otettiin ja sakasti, paljonko sitä on vesistöissä ja paljonko on mennyt nikkelin mukana Harjavaltaan, koska pieni erämäärä on siirtynyt Harjavaltaan. Mutta niin ei tule vastausta. Tämä kaivosyhtiö, eikä ELY-keskus, eikä avi suostu kertomaan meille, että missä se uraani on, mitä ne on nyt 4 vuoden aikana sieltä irrotellut. Onko sitä 500 000 kiloa vai 1 000 000 kiloa ja missä se on? Tarkkoja lukuja, etes suuntaan antavia lukuja ei pyytä kertomaan. Musta se on aika hämmästyttävä, että sitten avi antaa näille uraanin talteenottoluvan tästä eteenpäin, kun ne eivät pysty kertomaan, mitä ne tähän mennessä on se uraanin kanssa tolskanut ja missä se on. Aivan käsittämätöntä, että pitäisi nyt olla tiedossa, että kun leikitään tuommoista leikkiä, niin ettei sitten joku olisi kiinnostunut siitä, minne se uraani päätyy. Jotain hämärää siinä on ja mä en erilaisia syitä on mietitty, miksi ne ei pysty meille sitä kertomaan. Se tuntuu olla ylivoimainen tehtävä. Ei pitäisi olla mikään valtiosalaisuus. Meillä on nyt sitten tämän nykyisen hallituksen toimesta tuotettu tämmöistä kaivostrategiaa ja puhuttu tällaista optioista, että Suomesta tulee vihreän kaivosteollisuuden maa. Meillä on tulevat Nokiat löytyy täältä kaivosten maailmasta. Voi herranen aika, että olisi kiva istua nyt vaikka tämän Stubbin kanssa vaalipaneeliin tai päästä Kataisen kanssa väittelemään siitä, että mistä ne löytyy ne tulevat Nokiat. Minä väitän, että ne löytyy täsmälleen päinvastaisesta suunnasta. Koska nämä kaikki energiavarat ja malmit on ehtymässä, niin ihmiskunnan pitää ruveta keksimään vaihtoehtoja näille malmeille ja tapoja tuottaa sitä energiaa muuten. Niiden kehittämisessä, kierrätyksessä, vaihtoehtoisten materiaalien kehittämisessä, uusiutuvien energiamuotojen kehittämisessä. Siellähän ne on ne tulevat Nokiat ja se on ihan pommin varma juttu. Se on se perspektiivi, jossa katsotaan eteenpäin. Näyttää ikävästi siltä, että koko maailma valmistautuu maailmansota viimeisistä öljyvaroista. Ja tässä tilanteessa Suomi ei ole vielä lähtenyt kehittämään omia uusiutuvia luonnonvaroja. Päinvastoin. Nyt luin päivällä lehdestä, että EU on kieltänyt Suomeen tukemasta hakkeiden talteenottoa. Järkevää. Paljalla Saksa otti uusiutuvan energian käyttöön. Siitähän oli TV:ssäkin silloin. Tuli 340 000 uutta työpaikkaa. Siitähän tuli ihan ohjelma tässä muutama vuosi sitten. Ja luki, että määrät kasvaa jatkuvasti. Ja Saksassa on työttömyys pienentynyt valtavasti. Ja Saksa lopettaa ydinvoimalle, niin täällä Suomessa vielä mennään vanhalla vaihteella kaiken aikaa. Joo, mutta Suomi... Ja vielä yksi asia, kun Saksassa on tämä uraanikaivoksen jätteitä puhdistettu 10 vuotta ja tullut maksaa melkein 90 miljardia ja työt jatkuu vielä. Mm-hmm. Että käsittämätöntä, että minkälainen johto täällä Suomessa oikein on? Tuntuu, onko se lahjoittua kaikki tämä yläpäin niin? Se ei ole Suomihan toteuttaa nykyään kuulijaisesti EU-strategioita. Ja niin kuin Katainen sanoi, että ei meillä ole edes omaa ulkopolitiikkaa enää, että me sitoudutaan siihen, mihin sota EU huvittaa mennä. Niin se on ihan sama kuin niin sotilas antaa tuon viholliselle. Mm. Eikä kaikki sen tahon mukaan. Mm. Tuo mitä sä sanoit siitä omistuspohjasta, että nämä niin kuin monikansalliset yhtiöt. Ja nyt kun ne tekevät tätä uutta kauppasopimuslakia, niin siinähän sitten niin kuin ympäristösuojelu niin kuin menee aivan jalkoihin, siihen sen voiton jalkoihin. Eli voitto menee eelle ja kaikki muu menee sitten toissijaiseksi. Mutta eikö me ole sitä varten poliitikot valittu, että ne pitää huolen omasta maasta? ja ihmisten tarpeista ja hyvinvoinnista ja luonnosta. Toivon, että tulisi ihan mukavasti protestiääniä näissä eurovaaleissa, mutta oikeasti mä itse näen, että se tähtäin on seuraavassa eduskuntavaaleissa. Silloin päätetään kaivosbuumista. Silloin voidaan puhua jopa siitä, että eduskunta voisi irrottaa Suomen tuosta EU:sta, jos kansa on silloin ymmärtänyt, että se on se välttämättömyys. Että meidän pitää palata omaan itsenäiseen politiikkaan. Ja sitten demokraattisen valvontaan näihin juttuihin, että se tosiaan niin kuin
on niin kuin ihmisten asia, mikä tapahtuu. Mm. Että ei. No tuossa mulla olisi yksi tavoite, josta saadaan se kansanrintama, niin että joka läänissä tulee hyvät ehdokkaat menee läpi eduskuntavaalissa. Yksi ehdotus tavoitteeksi olisi se, että Suomi on jo 20 vuotta pannut vastaan saamelaisille, että Suomi ei halua allekirjoittaa ilosopimusta, joka tarjoaisi heille ne oikeudet kotiseutualueisiinsa. Niin me olemme nyt ruvenneet esittää, että allekirjoitetta, mutta annetaan savolaisille, kainuulaisille, Kemiin ympäristöön, Pirkanmaalle, kaikille meille samanlaiset oikeudet kotiseutualueisiimme. Eli ihmisille täytyisi antaa todella merkittävä vaikutusvalta omaan ympäristöön, se veto-oikeus tuollaisiin hankkeisiin. Ja kaikin tavoin pitäisi minun mielestä hidastaa uusiutumattomien luonnonvarojen käyttöä. Jos me ajatellaan, että jos me käytetään kaikki nämä malmivarat tällä nykyisellä teknologian tasolla, joka ilmeisesti on niin huono, että ei talvivaaraa kummempaa ole saatu aikaan, niin se kuormitus joka tapauksessa tulee liian suureksi meidän vesille. Mutta jos me käytettäisikin nämä 30 vuoden sijasta 300 vuoden aikana vaikka, ja siinä aikana kehitettäisiin näitä korvaavia materiaaleja, niin se, ehkä nämä vesistötkin se voisi kestää, varsinkin kun pidettäisiin korkeammalla nämä standardit. Ja sama on tuo ilmastonmuutoksen kannalta, että jos öljyä käytettäisiin tämän 30 vuoden kertakäytön sijasta, käytettäisiin sitä 300 vuoden aikana nämä loput, niin ilmasto olisi aikaa sitoa sitä ja pysyä tasapainossa. Ja se olisi oikeudenmukaista tulevien sukupolvien kannalta hyväksi ympäristölle. Mutta että sehän ei olisi hyväksi näille öljyyhtiöille ja autoteollisuudelle, eikä maailman aseteollisuudelle, joka suojelee öljyrosvoja. Ja kaivospuumin jarruttaminen ei se olisi hyväksi näille monikansallisille kaivosyhtiöille. Et periaatteessa tulee vastaus ihan rehellisesti katsoa tuota juttu, että pitäisikö tällaiset toiminnot olla ihan valtiollisia. Pitäisikö kaivannaisteollisuuden olla kokonaan valtio-omistamaa ja heittää pois nämä ylikansalliset spekulantit. Meillä eletään nyt sellaista aikaa, että niinku on tämmöinen niinku markkinaliberalismi. Kuvitellaan, että markkinat luonnostaan tuottaa hyvyyttä ja suunnitelmatalous on niinku pannassa. Mutta se on mieletön ajatus, että suunnittelemattomuus talousko meidät pelastaa näistä kriiseistä vai jonkunlainen suunnitelma. Nyt pitäisi niin kun ottaa tavallaan ohjia käsiin ja tämä valtioiden alasajo huolestuttaa. Tämä TTIP on just sitä hommaa, että luodaan jo valtioiden yläpuolelle lainsäädäntöä, ylikansallisia sääntelyjä ja romutetaan kansallisvaltiota. Vakavasti puhuen, siis valtava uhka on ihmisoikeuksille ja meidän ympäristölle. Eihän huomassa minkälaisia. Vapaakauppasopimus. Eli tämä tosiaan, että taattaisiin kaivosyhtiölle tai siis mille tahansa yhtiölle, niin miten se nyt kuulukaan tämä sanamuoto, taataan se voiton mahdollisuus. Eli että valtio, johon kaivosyhtiö saapuu perustamaan kaivoksensa, jos se joutuu maksamaan korvauksia, jos se syystä mistä hyvänsä haittaa tämän kaivosyhtiön toimintaa. Esimerkiksi sellaisesta syystä kuin ihmisoikeudet. On mahdollista, että valtion toimesta tuetaan Talvivaaraa, joka on täysin kannattamaton yritys ja samalla se on ympäristörikos. Valtion toimesta tuetaan ympäristörikos. Jos tämä olisi tehnyt joku pienyrittäjä tai tavallinen kansalainen, se olisi linnassa istunut ajan sitten. Aivan varmasti. Nyt kun tämä näyttää siltä, että tämä niinku toivo siitä, että se niinku valtion päätöksillä saataisiin loppumaan, niin alkaa hiipumaan. Että jotenkin vaan nyt Solidium antoi sen yhden ruiskeen Heidi Hautalan päätöksellä puolitoista vuotta sitten. Ja nyt kerätään uusia ratkaisuja, ihmeellisesti se vaan pidetään pinnalla. Nyt kun se antoi sen tappiotulostiedotteen, niin samalle päivälle ajoitettiin tämä uraanin talteenottoluvan. Niin just, sitä meneekin. Että niin kun se, ettei se pörssikurssi vaan romahtaisi, niin annettiin positiivinen signaali, että tämmöistä perkeleen peliä tehdään koko ajan. Ja ei ole selvästi aikomustakaan ajaa sitä alas. Niin tähän vielä liittyen tähän
tähän tämä TTIP-sopimus, tämä EU ja USA välinen tämä vapaakauppasopimus, niin tähän, jos se olisi ollut voimassa, niin sehän olisi merkinnyt sitä, että kun Nounasjoki suojeltiin, niin Kemijoki-osakeyhtiö, joka oli aikonut saada siitä suuret voitot rakentamalla altaita ja voimalaitoksia, niin se valtio olisi joutunut sille korvaamaan. Että sehän Kemijoki-yhtiö silloin haki, niin kuin muista mitä se oli, mutta isoja korvauksia kuitenkin, mutta silloin sille ei maksettu, kun Suomi sai itse päättää asioista. Että mä sitä ajattelin, että nämä valtaukset Hervannassa ja Oulussa ja kirkon kylissä, niin saattaa liittyä siihenkin, että jos odotellaan, että tämä TTIP-sopimus tulee ja sanotaan, että Tampereen kaupunki sanoi, että ei Hervantaa saa kaivosta tehdä, niin sitten tämä firma, joka on sen valtauksen varauksen tehnyt, niin sanoi, että meillä on nyt ajatellut voitot jäänyt saamatta, että pitäisi saada korvauksia. GTK ystävällisesti antaa kymmenien vuosien aikana kootun tiedon ja taidon heille käyttöön, että täällä on nyt malmeja, tuohon piirtäkää rajan, niin saatte, ei me tarvita kultakaivoksia, ei me tarvita mitään. Että niin kuin, on se ihmeellistä. Tämä tämmöinen ajatus, että kaikesta mikä on valtion, niin pitää päästä mahdollisimman nopeasti eroon. Ja myydään pois ja hävitetään itse maa ja vesi. Niin. Se on jotain niin käsittämätöntä typeryyttä, että niin, se tuntuu niin kuin meillä olisi viholliset ottanut valtion johdon käteensä. Jotkut desantit, jotka taistelee meidän tulevaisuutta vastaan. Sitten vielä, kun minulta nimiä keräilin, niin 20 yli ollut sellaista kaveria, jotka on ollut töissä Talvivaarassa. Ja melkein jokainen on sanonut, että he ei ikinä lähde sinne enää töihin. Joo. Yksikin kertoi, että oli niin paljon pölyä, että 2 metrin päästä ei toista ihmistä liian erottanut. Ja paperihengityssuojat oli vain suojana tuossa. Eikä se ole pelkkää hiekkaa se pölyä. Ja ajatellaanpa, että ajatellaanpa noin niin kuin AY-liikkeen kannalta, että niin. Ne työntekijät eivät tienneet ainakaan silloin ensimmäisen 2 vuoden aikana, että he ovat töissä uraania. Siellä on uraania, radiumia, radonia, poloniumia, kaikkia radioaktiivisia sarja aineita pölyinä ja veteenä ja kaasuna pyörii heidän ympäristössä. Musta se on niin kuin, niitä, se rikoslista, jos ruvetaan miettimään, niin se on aika pitkä, mutta näyttää siltä, että Talvivaara ei pääse minkäänlaisille käräjille. Mä oon käynyt jo 1 käräjät, jos syytettiin julkisesta rauhan rikkomisesta, mutta ei Talvivaara päädy minnekään. Ja monta kertaahan sillä on ollut hälytys ja koottu ihmiset yhteen huoneeseen. On. Joo. Ja ennen sitä miehen kuolemaa, niin siellä oli tajuttomuuskohtauksia tullut ihmisillä ja ihmiset oli menettänyt puhekykyynsä, kun oli ollut jossain pisteessä tekemässä töitä. Niitä ensimmäisiä oireita siitä, että rikkivety tekee pahaa jälkeen. Siellä saattaa olla esimerkiksi keuhkoahtauma syntyy muutamassa minuutissa rikkivedyssä. Tuhoaa keuhkot. Ja tämä Antti Lankinen pappi niin pyysi Säteilyturvakeskusta ja Talvivaaraa, että pitäisi mitata radonpäästöjä myös sieltä kasojen päältä. Talvivaara sanoi, että se ei ole teknisesti mahdollista. Mutta teknisesti mahdollista on panna virolaiset reppumiehet ajelemaan siellä kaivinkoneella ja kuokkimaan sitä. Mutta ei pystytä mittaamaan radonkaasua sieltä. Ja Säteilyturvakeskus siihen alistui. Mutta että mitä tapahtuu, kun ihminen hengittää radonkaasua? Se koko ajan se kaasu hajoaa ja muuttuu seuraaviksi tuotteeksi. Eli se on ensivaiheessa kaasuna, mutta kun se muuttuu poloniumiksi, niin se muuttuu jo kiinteäksi aineeksi. Se voi olla sun keuhkossa se poloniumi, joka on taas jo hurjaa myrkkyä. Ja että siellä pitäisi tehdä tarkkoja tutkimuksia ihmisistä, mutta että hyvin monet ihmiset on semmoiset, jotka on viivähtänyt siellä ja häipynyt, eikä ne ole edes suomalaisia. Ja se työsuojelukulttuuri lähti pieleen heti kättelyssä. Tämä on myös näitä tarinoita, joita ei kuvittelisi, että on Suomesta. Mutta siellä oli hyvä pääluottamusmies Ylä-Savosta. Pekka Perä suuttui siihen, antoi sille potkut. Ja sinne valittiin Perän mielinen pääluottamus. Ahjolehdessä on ollut siitä pieni juttu. Mutta missä on AY-liikkeen hampaat ja terää, että ne ei pysty
pitämään pääluottamusmiesten oikeutta. Minä pahoin pelkään, että Metalliliitto näkee, on niin naimisessa, se on tavallaan korruptoitunut tämän ideaan tästä kaivosbuumista, että se tarjoaa töitä metallimiehille. Koko kaivosklusteri pitää tehdä isoja koneita, yhä isompia koneita, ihan helvetin isoja koneita. Ja siitähän se työllistetään niin ja niin paljon porukkaa, että miksi tämmöistä voitaisiin vastustaa? Että se, kun ajattelee näitä intressitahoja, niin tässä niin kuin esimerkiksi demarit ja AY-liike on tietyllä tavalla kytketty tuohon, niin mä luulen, että tämä uusi puheenjohtaja on vielä enemmän kytköksissä kuin entinen. Ja keskusta oli suhmuroimassa, että tämä liikkeelle ei löydy sieltä apua. Vihreillä on ollut ympäristöministeri ja Solidiumin posti, ei ole tapahtunut mitään, kaikki menee vaan sukkana eteenpäin. No, kokoomuksen kanta varmasti tiedetään. Että miten tässä tilanteessa, kun poliittinen järjestelmä on nakitettu tähän kaivosbuumiin, niin miten tämä voidaan murtaa? Ja siinä ei ole mun mielestä muuta tietä kuin aivan perhanaan valtava kansallinen herääminen. Niin se on, meteli vaan päälle. Mitä siellä on niin ajateltu tehdä? No siis se, jos mä ajattelen näin, että mikä se on se ongelma tällä hetkellä. Ongelma on se, että se bioliuotus ei toimi. Jos se toimisi, niin kuin he lupasivat, niin se bakteeripöhinä tuottaisi niin paljon lämpöä, että ne joutuisi ottamaan sitä vettä. Nehän laski, että ne tarvitsee joku ihan mielettömät määrät vettä sinne, koska sitä haittuu niin paljon. Mutta jos sinne koko ajan kertyy vaan lisää sitä vettä ja ne joutuu laskemaan sitä vesistöihin, niin se kertoo vääjäämättömästi sen, että se lämpöä tuottava bioliuotus ei toimi. Eli se koko homma toimii tällä hetkellä vaan sen rikkihapon turvin. Ja rikkihappo on taas se perusympäristöongelma, joka suolaa meidän järvet siellä ja irrottaa kaikki ne myrkyt. Siitä oli pilakuva. Toivomuskaivos. Tämä toimii niin, että heitetään 2 miljardia aluksi ja toivotaan parasta. Joo, että voisi ajatella tämmöisen erämiesvertauksen, että jos se on eksynyt mettä ja käynyt 2 kilometriä väärään suuntaan, niin eihän sun kannata takaisinkäyntöä jatkaa edelleen vaan sinne, kun mun mielestä on jo 20 kilometriä kertaa väärään suuntaan tullut. Niin näin Suomi toimii hyvän näissä. Niin, mutta eikö sitä leutusysteemi, sitähän kokeiltiin Australiassa ja Kanadassa ja molemmissa meni järvet, joot ja vesistöt pilalle, oli pakko lopettaa, niin mä lukenut jostain. Joo, ja ja Outokumpu, hei, kauppalehdessä luki, Outokumpu tutki tämän liutussysteemin, se ei toimi isossa mittakaavassa, pienessä yksikössä. Ja Outokumpu tiesi, että tämä mustaliuski on sellainen materiaali, joka on niin ympäristöongelma itsessään, että pelkästään se, että se, kun se kaivettiin maat sieltä pois ja sade ja aurinko pääsi kosketuksiin sen mustaliusken kanssa, niin sieltä lähti jo ensimmäiset pääsyt ennen kuin bioliuotusta aloitettiin. Ja se näkyy sedimenteissä, kun jääkauden aikana se oli paljaana, niin sillä on syntynyt nikkelikerrostumia jonnekin sinne vesistöjen pohjalle. Et se mustaliuske on myrkkymalmi, johon ei pitäisi kajota ainakaan nykyisellä ymmärryksellä. Siis mitä se sisältää, mustaliuske? Siinä on grafiittia, eli hiiltä, ja sitten siinä on näitä monimetalleja. Mm-hmm. Ja näitä, mitä talvivaaramalmi niin sisältää. Kyllä. Ja sitten tuossa yhtä äijää jututettiin, niin se oli ollut sitä kasaa kuokkimassa ja sanoi, että se todellakin kokkaroituu, kivettyy sitä mukaan, kun ne sitä kasaa. Sen pitäisi olla tuommoisina palasina helposti kasteltavissa, niin kuin kaivosinsinöörit kuvitteli. Ja ne kuvitteli, että siellä se bakteeritoiminta pöhisee sen kilometrin pituisen kasan joka kohdassa. Jos minä olen yrittänyt saada omaa kotikompostia talven kestäväksi ja lopulta löytyi semmoinen konsti, että minä pystyn puolen kuution kompostin pitämään sulana talven yli, kun kaivettiin se maan sisään ja pantiin siihen kansiaan. Mutta ei tulisi mieleenkään tehdä kerrostalon kokoista kompostia tuosta vaan ja kuvitella, että se toimii vielä siinäkin mittakaavassa. Talvivarahan piti olla suljettu se kierto siellä. Siinäkin on valehdeltu alueellakaan. Ja se prosessikaavio taitaa olla vieläkin Talvivaaran sivulla, niin se ei näy sitä päästä putkeen ollenkaan. Että se, mäkin uskon, pakko myöntää, että mä uskon, kun mä vähän vilkuilin sitä Talvivaaraa silloin, kun sitten perusti sitä, niin kaikki me uskottiin, että se
ei kukaan voi kuvitella, että jos joku kertoo tuommoista tuommoisen tarin, että se on suljettu kierto, biologinen prosessi, vähän kuluttaa energiaa, vihreä päivässä. Kaikki kuulosti niin hienolta, että ei voinut ajatella, että se on just päivästä. Paljon. Niin. Niin täytyyhän siinä jotain hyvää olla. Niin, ettei se ihan paha voi olla ainakaan. Mutta että se, mikä on hyvää Talvivaarassa, niin nyt koko maa on varuillaan, että muuten oltaisiin tosi vaikeuksia tämän kaivospuumin kanssa. Että kyllä me voidaan niin kuin tulevaisuudessa ehkä kiittää Pekka Perää siitä, että eivät perustanut näitä kaivoksia yllätyshyökkäyksellä ympäri maata. Mutta oli se pahin paikka, kun menee jotain. Sä olet liian optimistinen. Se on hirveä paikka, kun menee Sä tiedät nämä Pohjoisen ja Itä-Suomen nämä kaivoshankkeet kaikki. Tämä mainitsemasi Suhanko. Laajempi kuin Talvivaara. Monimetallikaivos. Köyhä. Vähintään yhtä köyhä malmi on kuin Talvivaarassa. Ja yllätys sijaitsee vedenjakajalla. Suunnittelee jo nyt laskuputkea Kemijokeen. Mitä vähän mitään, Kevitsan kaivoksestakin menee laskuputki Kitiseen, joka on Kemijoella. Missä pisteessä Suhanko on? Suhankohan on toistaiseksi vetäytynyt hankkeesta hakemaan rahoittajaa. No sehän on vain ajan kysymys. Joo. Suhanko on vain yksi esimerkki. Siis Soklihan on varsinainen kauhistus, jos se toteutuu, ja sitä on vuosikymmeniä jo yritetty toteuttaa. Fosfaattimalmio ja hyvin uraanipitoinen. Siis sillä tavalla, että siinä kun louhii fosfaattia, niin louhii myös uraania. Mikä on minusta, sä olet ylioptimistinen sen suhteen, että kansa olisi kauhean hyvin herännyt näihin. Ei se hyvin ole herännyt, mutta että no, hänen kokemus tuolla torilla kertoo, että kaikki on melkein poikkeuksista allekirjoittanut Stop Andesia ja ovat ilmaiset Jyrkin sanoin tukevansa. Eli kyllä se jostain kertoo, mutta tämä tilanne on minusta vaikea sen takia, että kun näitä on nyt yhtä aikaa. Pienet ihmiset joutuu jossakin kaavilla kamppailemaan jonkun rikastumahankkeen kanssa, tavaamaan jotain 500 sivusta yväselvitystä. Joka puolella on samassa sopassa. Ja yhtä aikaa hyökkäillään, että niinku, ei meillä riitä niinku helposti voimat lähteä niinku pysäyttämään kaikkia yhtä aikaa. Mm-hmm. Että missä järjestyksessä ja miten toimii. Sen takia mä näkisin, että tämä kysymys pitäisi niin voimakkaasti politisoida, että me voidaan ottaa tässä maan kaivospolitiikka haltuun. Me ei voida torjua yksittäisesti näitä hankkeita, kun niitä syntyy kuin sieniä sateella, vaikka tässä sitä pakko yrittää. Joo, tässä on se valtetta sun kanssa. Kaivostoiminta tarvitsee aina hurjaa määrää vettä, ja vettä ei loppujen lopuksi maailmalla ole mitenkään rajattomasti. Joku Australiassa niin on vaikea harrastaa kaivostoimintaa, kun sitä vettä ei ole siellä. Mutta meillä on vettä. Mutta että se on järkyttävää, että joku, mä voin kuvitella mitä niin Saudi-Arabiassa tai tuolla Al-Jazeeran levikkialueella, kun tuo arabiankielisenä versiona katsottu, että onko ne suomalaiset pähkähulluja. Niillä on vettä ja ne saastuttaa ne vedet ihan paskaksi. Sehän tässä on onnetonta nimenomaan, tämä Suomen vetisyys on toisaalta valtava onnettomuus sen takia, että täällä on valtavasti vesipintaa. Pinta-alalta on valtavasti vettä, ja niin kuin tuossa todettiin tuossa filmissäkin, nämä vesistöt ovat yhteyksissä toisiinsa. Sitten tosiaan niin ne ovat matalia nämä vesistöt. Eli vettä loppujen lopuksi ei ole kovin paljon, se on hyvin äkkiä pilattavissa. Mutta nämähän ovat kauhean sivistyneitä maita. Siis täällä pitäisi olla ihmisillä todella, lukutaito on kauhean korkeatasoinen, kielitaito on korkeatasoinen. Me ollaan sivistynyttä väkeä. Ja siitä huolimatta tämmöistä voi tapahtua. Hyvä pointti. Niin. Sitten tuossa aina ollaan liian sivistyneitä. Liian kilttejä, hyväluontoisia, hiljaisia. Et kyllä tässä niinku annetaan vapaaehtoisesti. Annetaan vapaaehtoisesti. Ja ilmaiseksi. Ei kun rahoitetaan sitä tuloa. Niin rahoitetaan. tehty kalliit geologiset tutkimukset. Rakennettu hienoja metsäautoteitä tuonne Kairoihin, minne tahansa pääsee liikkumaan mukavasti. Kartoitettu kaikki malmivarannot. Olkaa hyvät. Pöytä on kate. Kyllä. Niin me luovutaan meidän perinnöstä. Kyllä. Ja
eikä meidän, vaan meidän lasten ja lasten niin, lasten. Niin, niin. Tulossa on niin moninkertainen ylisukupolvinen trauma. Tässä käy hurjia tunnetiloja lävitse ja musta on kyllä tärkeää, että siinä mielessä tätä voitaisiin realisoida mahdollisimman paljon semmoinen, vaikka tämän elokuvan muodossa. Tässä on yritetty vaikka millä tavalla puhua näistä asioista, niin kyllä on kaikkein väkevintä puhetta on se Talvivaara-näytelmä. Siinä käydään läpi niin tunnetiloja ja tuntuu, että vaikka itsekin ties jo tämän tarinan tavallaan, niin mä oon vieläkin järkyttynyt, miten he pystyvät sen niin voimakkaasti kertomaan. Ja eniten minua järkytti siellä yksi kohta, kun ne lukivat sitaattia, jossa esitettiin ydinsuomivisio, jonka mukaan Suomesta tehdään ydinvoimaloiden uraanijätteen vastaanottopaikka, ydinvoimaloiden sijoituspaikka, uraanikaivosten ja muiden kaivosten alue. Ja ei se ollut mikä tahansa, se on Sitran yksi vaihtoehtoinen visio Suomen tulevaisuudelle. Tämä taide on kyllä väkevä. Sitran on niin positiivisen hienon asian. Niin. Sitralla oli monta luonto Suomi, näiden hyppien visiot sitten on tämä niin vakavasti otettavia vaihtoehtoja. Niin kovin visio oli tuo, mutta missä muualla sitä ei löydykään. Silti sitä on toteutettu monta vuotta joka käänteessä. Tämä on se hurja, että jotkut on ottanut demokratiassa paras lähdön. Koko Talvivaara on niin suunnaton loukkaus demokratiaa kohtaan. Mutta siinähän se on nyt se mielenkiintoinen pointti, että se on romuttanut täysin ihmisten oikeus, uskon tähän oikeusjärjestelmään. Täällä tässä niinku ihmisillä nousee niinku ihan tyystin niinku lain kunnioitus häviää. Mihin se sitten johtuu? Kun tästä näistä rangaistuksista puhutaan, niin yksi, joka pääsi kuin koira veräjästä minun mielestäni, oli tuo Jyrki Häkämies. Joo. Kun se sanoi, että ei voi vaarantaa työpaikkoja, kun se allas vuosi vähän. Ja sitten kun se alkoi vuotamaan paljon, niin mitä luki Hufvudstadsbladetissa? Luki, minä olen saanut unelmaan viran. Eli että Suomesta tehdään tämmöinen reservaatti, niin pitäisi siihen saman tien tehdä tämmöinen turvallisuussuunnitelma ihmisille, että mihin suomalaiset sitten siirtyvät pakolaisina, uraanipakolaisina, kun ei ole enää maita ja mantoja, missä asua tai paikkakuntia. Uhkakuviksi tavallaan. Anteeksi, ei saa uhata, mutta tai tehdä tämmöisiä, mutta ajattelen vain, että jos on kerran tulevaisuus tämä, että tänne tehdään tämmöinen reservaatti, niin johonkinhan täältä on ihmisten lähettävä. On päässyt meillä käymään, ehkä suomalaiset, me on oikeasti unohdettu se, ja se on onnistunut tämmöinen kollektiivisten oikeuksien unohtaminen ja hävittäminen, että me nyt vielä jotenkuten mielet, että meillä on joka miehen oikeudet olemassa, mutta että ajatus siitä, että meillä on yhteinen kotiseutualue, jonka ympäristöstä meillä on olemassa ympäristön oikeudet, mutta se on yksi semmoinen iso henkinen valloitusretki, mikä pitäisi tehdä. Ja jos mä sinne joku ihme tapahtuisi, että mut heitettäisiin sinne EU:hun protestiehdokkaana nyt, niin yksi asia, mitä mä siellä varmasti tulisin esittämään esille, on tämmöinen aloite, mikä on Euroopassa nyt menossa, kuin End of Ecocide, eli ympäristömurhat tai ympäristömuutan kansanmurhat on kiellettyjä sodissa ja rauha-aikana. Tässä kannattaa murhat ylipäätään kiellettyjä. Jos sota-aikana tehtäisiin tollainen vahinko, mitä tuolla on, niin se olisi sotarikos. Mutta jos se tehdään rauha-aikana, niin se ei ole kenellekään mitään. Ei sitä näköjään tule yhtään mitään. Ja tämmöinen niin kuin tavallaan laajamittaisen ympäristötuhon tekeminen pitäisi olla kielletty. Ihmisten kotiseutualueiden tärveileminen pitäisi olla niin kuin oikeasti tuomittua niin kuin kansanmurhat. Joo, Hannu, mä todella toivon, että sä pääsisit vaikka sitten protestiäänillä. Millaista muuten äänestetään, jos ei nimenomaan voimakkaan tarpeen vuoksi, että sä pääsisit jopa sinne, että sä todella pääsisit EU-parlamenttiin, mutta viimeistään sitten Suomen eduskuntaan. No, sinut pitää täältä pistää sinne vielä.
Kuule. Me tarvitaan joka maakunnasta. Mä tiedän vaikka kuinka monta mua parempaa ja viksumpaa ja osaavampaa ihmistä siihen. Mä äänestän mieluummin niitä. Täytyy oikeasti tavoitella jotain sellaista liikettä, joka saa niin hyvät ehdokkaat joka maakuntaan ja vaalipiiriin, että pystytään haastamaan nämä poliittiset puolueet ja valtapuolueet tämmöisillä teemoilla, mitä ei poliitikot halua käsitellä. Mutta näihin tunnelmiin voisi lopettaa, otetaan pitkä tähtäin, me käydään tätä taistella tosissaan ja eikä anneta ikinä periksi.